Keskiviikkoillan testissä Amerikan pulled pork. Tämmöinen. On tämä kyllä niin jumalattoman iso kokoinen, että näinköhän kuoleppi jaksaa tämän syödä. Joo, ei tämä mikään hirveän iso kylläkään ole. No, ei siinä mitään. Ei kun testailemaan. BBQ style pulled pork. Served with mashed sweet potatoes. Flavored with spinach and garlic. I'm so sorry. My English is really good. BBQ style. Kyllä. Mut on kyllä aika onnettoman kokoinen satsi. Suottaa olla, että tuossa joutuu vielä vähän niin kuin tekasemaan myöhäisiltapalaa. Mutta sittenpä ei kun maistelemaan. Maistetaanpas ekaa tätä bataatti muhennosta. Ja tässä on pinaattia ja valkosipulia. With spinach and garlic. Perkule itiikka. Noita hiimoja sitä muuten riittää nyt. Ja ovat äkäisiä. Rehellinen mielipiteeni ainakin tästä on ei hyvä. Siis oikeesti. Nyt tuli semmoinen juttu, että ei ole kyllä ainakaan minun henkilökohtainen herkku. En tiedä tökkikö toi pinaatti sitten vai mikään, mutta tälle puolelle 1/5. Entäpäs sitten tämä itse runsas annos tätä pulled porkkia. Amerikan pulled pork. BBQ style. Mitenkäs se tämä jytää? No joo. Kylläpä ei kovin tämän kaltainen ole. Ei ole kyllä meikäläisen makuun tämä homma ollenkaan. No. Entäpä sitten, kun pluirautetaan hieman sweet chili sausea, paraneeko maku yhtään molemmille puolille? Siellä joku oli kommentoinutkin, että tämä sweet chili sausa kyllä käy ihan melkein mihinkä vain. Minä komppaan kyllä kyseistä kommenttia. Mutta ehkä nyt en kaurapuuroon kumminkaan laittaisi. Mutta kyllä tämä käy todella moneen safkaan. Ja hyvää.
Hyvää on kyllä. Onkohan sitten tosissaan toi pinaatti, mikä nyt pikkusen niin kuin tahmo. Ei nimittäin pinaatti ole ihan meikäläisen lempijuttuja. En tiedä. Ei oikein toimi. No, ehkä pikkuisen makuu parani. Jees, eiköhän tämä nyt tässä tule kumminkin syötyä. Mutta en kyllä toista kertaa enää osta. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa keskiviikkoilta jatkoa ihan kaikille.